Nyt olisi vuorossa tämmönen ihana pussukka, tämmöisenä viininpunaisena. Ja pintahan tosiaankin ei ole tommonen tasavärinen, vaan on pikkasen tommonen elävä. Ja siinä on tosi hyvän mittaiset nämä olkahihnat. Ja sitten sen voi myös kantaa tosiaan sitten pään yli tällä lailla rennosti sitten pitkällä hihnalla. Ja nämä sangat taipuu tosi nätisti tänne alas. Ja tää on todella tilava. Tänne mahtuu vaikka mitä. Tän hinta on 58,90. Ja mitäs mä tänne pakkasin? Mä pakkasin kirjan, kalenterin, juomapullon, ison silmälasikotelan, puhelimen, lompakon ja sitten vielä ihanan huivin. Eli todella tilava. Siellä on vetskaritasku sivulla, keskellä on tilanjakajatasku ja sitten on avotaskut. Eli saa vielä järjestettyä niitä tavaroita ja takanakin löytyy vielä tasku. Ja just tämän laukun kanssahan sopisi esimerkiksi tää punainen huivi. Eli tulisi sitten sitä mätsäystä vähäsen. Eikö se ole aika ihana?